paikalla huutelee. Voimaa ja valoa hei, mä sanon sulle et kukaan ei voi ikinä nousta tosta kuopasta mut. Voimaa ja valoa hei, kuka sun jäljen vei? Kysyn vaan, jo mäkin vihaan arkea, mut onhan siinä hyviäkin puolia. Mut kun jotain puuttuu, jonkun pitää muuttuu, muuten saatan suuttuu ihan muuten vaan. Miten kukaan jaksaa olla aikuinen? Ja kuka nyt vaikka kuuntelee?